Mitä playerit merkitsevät sinulle? Kyllähän ne merkitsee varsinkin tässä iässä jo. Maileja alkaa olla jonkun verran takana ja tätäkin lajiin. Kyllä se on aina se kauden kohokohta. Sen eteen tehdä töitä, että siellä oltaisiin mukana. Ja se on tietysti elinehto olla siellä mukana, jos halutaan olla Suomen mestaruutta. Iso asia. Mitä kotiyleisön tuki sinulle merkitsee? Se on tässä seurassa varsinkin niin kuin uskomattoman hieno asia. Vuosi on pelannut samassa seurassa ja meillä on sellainen oma perhe täällä. Sininen erän perhe ja tuetaan toisiamme vaikeinakin hetkinä. Todella hienoa, että meillä on tuollainen kotiyleisö. Sinistä päälle perjantaina ja Mosahallille.